Tervetuloa lehdistötilaisuuteen HJK FC Lahti 2-1. Otetaan tähän alkuun valmentajien kommentit. FC Lahden valmentaja Juha Malinen, kommentit ottelussa. Eikä täällä muita ole kommentoimassa kuin me. No ei tällä kertaa. Parempi joukkue voitti, mutta että meille jäi niinku kunniakkaan tappion makuun suuhun tästä. Lähdettiin rohkeasti haastamaan Suomen kovinta joukkuetta kotikentällä. Tietää, että täällä tietenkin on pieniä tapaturmia sattunut aikaisemminkin. Nyt valitettavasti siihen me ei pystytty. Ensimmäinen jakso niin pystyttiin pitämään sillä tavalla tiiviinä, että se rangaistuspotku tietenkin vei kelkan toiselle puolelle, mutta pieniä muutoksia toiselle jaksolle. Konsta Hietanen hakemaan keskityksiä oikealta puolelta onnistui erittäin hyvin. Saatiin enempi riistoja vielä toisella jaksolla aikaisesti. Eka jaksolla jo saatiin niin kuin riistoja ja katkoja, väittäisin, että enempi kuin HJK, joista olisi pitänyt pystyä pelaamaan niin kuin vaarallisempia hyökkäyksiä, mutta eka jaksolla laitojen peli ei niin kuin ollut, me ei oltu laidoilla vaarallisia. Se pieni muutos toiselle jaksolle auttoi selkeästi tilannetta ja saatiin jopa niin kuin painetta aikaiseksi. Toinen maali sitten kulmasta. Tiedossa jo varmasti pitemmän aikaa, että Savits tekee tuonne takatolpille liikkeen ja Hauhian Mikko jotenkin vaan menetti hänet. Tämä oli kuvio, joka on toistunut aikaisemminkin HJK:n peleissä, mutta se nyt valitettavasti onnistui meitä vastaan. Keskikentällä Pyry Kärkkänen tänään älyttömän hyvä peli. Samoin meidän topparit, katkontapeli oikein hyvä. Matti Klinga keskialueella, kansainvälisiä pallon kanssa kääntymisiä, siis kansainvälistä luokkaa jopa, että siihen kun saadaan vielä pikkusen kauneutta syöttöihin ja muutamia laukauksia, niin siinä kaveri kyllä kehittyy. Hyökkäystä meidän täytyy miettiä, meidän joukkue. Rafael on hyvässä iskussa, tekee sen, minkä 33-vuotias tai 32-vuotias mies voi tehdä tuolla kärjessä, mutta meidän pitää niin kuin jatkoa ajatellen, ei pelkästään tätä peliä ajatellen, niin meidän pitää saada vaaraa lisää hyökkäyksiä. Nyt me pelataan hyvin joukkueena, puolustetaan, pystytään kääntämään peliä, mutta vielä meidän pitää saada lisää vaaraa. Meidän tavoite on niin kuin tässä tulla semmoisia joukkueita, että me ollaan vaarallinen joukkue, mutta ennen sitä me halutaan olla vittumainen joukkue. Tänään me oltiin vähän sitä ensimmäistä, mutta ei vielä toista. Kiitos. Matsista. Joo, mun mielestä ensimmäisen puolella ajoittain niin kuin toimi peli ihan hyvin ja meillä on suht koht hyvin kontrollissa. Sit välillä meillä oli vähän ongelmaa sen kanssa, osa joukkoista etenkin sitten ehkä Jolle ja Rade sitten lähti niinku prässäämään ja sitten taas osa joukkoja niinku pudotti vähän alemmas, joka teki sen, että Lahti pääsi aika useasti niinku avaamaan helposti siihen tavallaan näiden kahden pohjapelaajan ja sitten näiden kärjen ja ylemmän keskentän väliin ja sitä kautta saivaten tavallaan niin kuin sitä peliä käyntiin ja lyötyi niitä palloja sitten jonkun verran meidän selustaan. Sitten taas toisaalta, sit kun se toimi, niin me muutama kerran aika hyvin saatiin poikki se. Tosin me ei sitten se viimeinen syöttö, ehkä meillä oli muutama kerran semmoinen tilanne, että me päästiin aika hyvin niin kuin vauhdilla kohti Lahden puolustuslinjaa ja Siinä vähän sitten se viimeinen syöttö ei oikein osunut kohdalleen ja jäi tavallaan hyvä paikka niin kuin käyttämättä hyväkseen. Ja me tietysti tiedettiin, että Lahti on prässää kovaa ja ottaa ja sitten myöskin niin kuin lähtee nopeasti vastahyökkäyksiin ja sitä me pyrittiin niin kuin eliminoimaan sillä, että meillä oli kaksi pohjapelaajaa ja yksi siinä ylempänä, kun meillä joskus on se keskentä kolmio toistepäin.
Samalla myöskin tietysti ajatus oli se, että meillä oli oikein hyvä peli Mariehamnissa torstaina taisi olla. Mä halusin, että samat pelaajat saa pelata yhtä hyvän pelin tähän niin kuin perään. Tämä peli ei välttämättä ihan yhtä hyvä ollut, mutta toisen puolella sitten siinä mun mielestä kävi vähän silleen, että me tehdään se 2-0 kulmasta ja sitten sen jälkeen Lahti saa sitten sen 2-1 maalin siinä ja siinä oikeastaan sitten niinku tapahtuu se, että Lahti saa uutta energiaa. Ehkä jopa lähtee niin kuin nostamaan vähän ylemmäs koko paketti, joka sitten taas teki tietysti se, että meille siunaantui niitä muutamia yksin läpi tilanteita ja joista me tietysti ehkä oltaisiin voitu jopa niin kuin ratkaista tämä peli jo aikaisemmin. Mutta se on semmoinen niin kuin kaksisuuntainen juttu, että toisella tulee onnistumisia ja toisella ei ja sitten siinä käy just niin kuin tälleen mutta siihen mä oon tietysti erittäin tyytyväinen tulokseen, mutta mä oon niin kuin erittäin tyytyväinen ja kaikkein eniten tyytyväinen siihen, että nyt huomioiden näitä meidän kotipelejä, mitä meillä on ollut niin me kuitenkin sit loppujen lopuksi niin kuin hoidetaan tämä homma kotiin ja muutamalla vaihdolla saatiin niin kuin ehkä vähän ryhtiä siihen että sitten ihan lopussa niitä ei ehkä tullut ihan yhtä paljon kuin just siinä 2-1 maalin ympärillä, että Teme tuli siihen pohjalle ja Sebu laitaa ja me jouduttiin siinä jo tekemään yksi vaihto puoliajalla, koska Radel oli vähän ongelmia niin kuin ylipäätänsä päästä niin kuin liikkeelle ja sanoi itse, että ei niin kuin tunnu hyvältä. Ja nyt kun meillä tänään oli pitkästä aikaa semmoinen tilanne, että meillä oli penkki täys ja siellä oli ihan niin kuin levänneitä miehiä, niin ei muuta kuin uusi mies kentälle. Ja Rövä hoiti tilanteen mun mielestä oikein hyvin. Ja kasvaa. Mun mielestä Rövä on semmoinen pelaaja, joka meillä niin kuin kasvaa pelistä toiseen ja on niin kuin ihan selkeästi niin kuin tämä vuosi on Rövän semmoinen läpilyönti vuosi. Tuohon keskikentälle ei kuitenkaan ole mikään helppo päästä, jos me kolmella pelataan, niin olla yksi niistä kolmesta. Mut Rövä on niin kuin oikein hyvin niin kuin täyttänyt ne saappaat joka kerta, kun on kentällä ollut. Ja hyvä tulos tietysti ja hyvä sitten kuitenkin loppujen lopuksi taistelu sit siitä, että me pidettiin tämä tulos meille positiivisena.